Näin hän lausui talousfoorumin johtajalle Klaus Schwabille. Россия и дальше будет принимать участие во Всемирном экономическом форуме в Давосе. Об этом заявил Владимир Путин на встрече с основателем авторитетного дискуссионного клуба Клаусом Швабом. Она состоялась накануне вечером в Санкт-Петербурге. Президент отметил, что в глобальной экономике сейчас много неопределенности. Немецкий экономист, в свою очередь, говорил о том, какие вызовы несет четвертая промышленная революция. Она произойдет, когда повсеместно внедрят, например, искусственный интеллект или 3D-печать. Все то, что еще недавно казалось фантастикой. Такие международные площадки, как ваша, Всемирный экономический форум в Давосе, он, конечно, востребован и приносит значительную пользу, поддерживает людей в своем стремлении работать открыто в рамках действующего международного права, способствует восстановлению контактов и между деловыми людьми, и между представителями власти. Мы со своей стороны тоже проводим аналогичные мероприятия, которые, конечно, нацелены прежде всего на восстановление деловых контактов с партнерами России. И, вы знаете, здесь, в Петербурге, проводим Петербургский экономический форум, и на Дальнем Востоке, и в Сибири, и на юге России. Так что мы берем с вас пример, надеюсь, мы вас не подводим, работаем, так сказать, в унисон. Наша цель, как вы уже сказали, способствовать укреплению сотрудничества между деловым сообществом и госструктурами. Вызовы, с которыми мы сегодня сталкиваемся, будь то проблемы климата и экологии, проблемы экономического роста, могут быть решены только путем сотрудничества на глобальном уровне. Меня называют отцом четвертой промышленной революции. Я написал об этом книгу. Хочу вам ее подарить. Tehdessään juttua neljännestä teollisesta vallankumouksesta toimitus huomasi, että myös Venäjä on neljännen teollisen vallankumouksen yhteistyökumppani. Venäjä liittyi kumppaniksi 2021 vuoden lokakuussa. Suomi on maailman talousfoorumin neljännen teollisen vallankumouksen kumppani. Kysymme maailman talousfoorumista, ovatko he irtisanoneet sopimuksen Venäjän kanssa. Saimme vastaukseksi Klaus Schwabin lausunnon, jossa talousfoorumi tuomitsee Venäjän toimet. Lausunnossa ei puhuttu mitään yhteistyön irtisanomisesta. Miten on siis mahdollista, että Suomi, joka on katkaissut kaikki suhteensa naapurimaahansa, kehittää kuitenkin Venäjän kanssa yhdessä uuden maailmanjärjestyksen agendaan sopivaa neljättä teollista vallankumousta? Kysyimme liikenne- ja viestintäministeriöstä asiaa. No niin, meillä on Maria Rautavirta liikenne- ja viestintäministeriöstä puhelimen päässä. Me ollaan tekemässä juttua tästä Maailman talousfoorumin ja neljännen teollisen vallankumouksen yhteistyöstä ja tutkittiin tätä liikenne- ja viestintäministeriön sekä Helsingin kaupungin sopimaa sopimusta ja sattumalta törmättiin, että myös Venäjän federaatiolla on vastaava sopimus Maailman talousfoorumin kanssa. Me kysyttiin tätä tuolta Maailman talousfoorumilta, että onko tämä Venäjän sopimus edelleen voimassa ja he vastasi ensin, että he itse asiassa lähetti lausunnon, jossa tuomittiin nämä Venäjän toiminnot Ukrainassa, mutta siinä ei kielletty, etteikö tämä sopimus olisi voimassa. Niin miten te kommentoitte tätä? No sanotaan, että tässä C4IR-verkosto, niin sen jäsenenä Venäjähän ei ole. Se, että sopimus on joskus tehty ajatuksella, että Venäjä siihen liittyy, niin se on tietysti sopimus, joka on sitten käytännössä tyhjä sisällöltään, mutta joka tapauksessa tässä verkostossa jokainen keskus toimii omista lähtökohdista ja valitsee kumppaninsa, eli tässä ei ole minkäänlaista sitoumusta yhteistyöhön kumppaneiden kanssa, joilla ei ole saman sisältöisiä aiheita tai joiden kanssa ei halua tehdä yhteistyötä. Että Suomi on tässä mukana omista lähtökohdistaan ja mallina ehkä ollaan eniten pidetty Norjan tapaa järjestää heidän tekemisensä tämän merellisen datan ympärillä. Okei. No miten jos tätä katsotaan, niin oletteko te ollut tyytyväisiä tähän sopimukseen ja onko tämä jo tuonut jotain konkreettista ja mitä te odotatte täältä? Se sopimus on käytännössä aiesopimus, mikä tarkoittaa, että Suomi pohtii sitä, että syntyykö meillä niin kuin yrityksistä kiinnostusta perustaa tämmöistä omaa keskusta, eli käytännössä on tämmöinen kiihdyttämö projekteille, joissa yritykset tekevät omia hankkeitaan. Ja tässä tämä niin kuin hallinnon rooli on tukea tätä yritysyhteistyötä, mutta sehän ei sido
missään määrin sit siihen, että mitä sen verkoston sisällä yhteistyötä tehdään tai minkälaisia hankkeita yritykset käynnistää, mutta käytännössä sillä tuetaan globaaleja kasvumarkkinoita aiheissa, joissa meillä on kiinnostusta paljonkin dataa, tekoälyä, automaatiota ja tämän tyyppistä tekemistä. Ja niin kuin sanoin, tuo Norjan esimerkki on hyvä esimerkki siitä, miten esimerkiksi merellistä dataa voidaan käyttää ilmastonmuutoksen ja teollisen internetin kehitykseen eri teknologian ja erilaisten ilmastosovellusten puolelta. No, eli tämä merellinen on nimenomaan mitä, mutta sitten kun tässä on kuitenkin tämä digitalisaatio, ja mä oon ainakin ymmärtänyt näin, että tämä nimenomaan tässä ajetaan tällaista digitaalista harmonisointia sekä tämän digitaalisen identiteetin että digitaalisen niin kuin tavallaan lompakon rahan kautta ja sitten tähän niin kuin robotisaatioon ylipäätään tavallaan tähän neljänteen teolliseen vallankumoukseen, mikä on niin kuin, no, robotisaatio tai automatisaatio. Niin mitä sitten tällä alalla, vai näettekö te, että tämä koskee tämä nyt tosiaan pääosin? Sanotaan, että se ei, ehkä se, sanotaan politiikkalinjaukset, minkälaista digitalisaatiokehitystä Suomi ajaa, niin niitä ei tehdä tässä WEFin alla eikä tässä C4IR-verkostossa. Eli politiikkalinjaukset on sitten enemmän kansainvälisiin sopimuksiin, kauppasopimuksiin ja esimerkiksi EUn unionin politiikkaan liittyviä linjauksia, ja siellä Suomi ajaa ihmiskeskeistä datataloutta, tarkoittaa, että yksityisyyden suoja pidetään korkealla ja sitten näihin kaikkiin uusiin teknologioihin liittyy se läpinäkyvyys, jolla yhteiskunta voi sitten ohjata vastuullisiin käytäntöihin. Et teknologia itsessäänhän ei ole pahaa, vaan se, että teknologioita voidaan käyttää myös väärin, ja tämä väärinkäyttö ja erilaiset turvallisuusaspektit korostuu sitten, kun halutaan huomioida, että se tukee nimenomaan yhteiskunnan tavoitteita, eli hyvinvointiyhteiskunta, sosiaalinen, taloudellinen ja ympäristöllinen kestävyys, ja tämä on se meidän tavallaan niin kuin perusviesti sitten näissä politiikka-agendoilla. Vielä viimeinen kysymys tähän loppuun, niin onko teille tuttu tämä maailman talousfoorumin johtajan, tämän Klaus Schwabin, tämä Great Reset, tämä suuri nollauskirja, ja siinä esitelty tämä niin kuin ajatusmaailma, koska tämä on tavallaan se punainen lanka mitä tässä niin kuin jahdataan, että onko tämä tosiaan, on tutkinut tätä kirjaa aika tarkasti tässä viimeiset 2 vuotta, kun se tuli julki, ja nyt niin kuin tutkin, että onko nämä sopimukset tämän maailman talousfoorumin kautta sitten työkaluja viedä tämän kirjan tällaista dystoppista maailmaa. Kaikissa multilateraaleissa konteksteissa, eli silloin kun puhutaan globaalin tason yhteistyöstä, niin se sisältöhän muodostuu siitä, miten osapuolet, jotka siihen työhön osallistuu, muokkaa sitä tavoitetta. Ja EU-jäsenmaina Suomikin ajaa nimenomaan tätä eurooppalaista kaksoissiirtymää, eli digitalisaation ja ympäristötavoitteiden ja viherryttämisen kestävyyttä. Ja tämä on hyvin ehkä lähellä sitä, minkälaista systeemisestä muutoksesta puhutaan, mutta se sävy on voittopuolisesti positiivinen, eli näillä turvaamme tulevaisuuden mahdollisuudet elää laadukkaasti ja hyvinvointia lisäten, eli meidän pitää ottaa teknologia käyttöön niin, että me lisätään ihmisten hyvinvointia, osallisuutta, demokratiaa ja sitten ympäristön ja luonnonvarojen kestävää käyttöä. Okei, kiitoksia. Kiitoksia paljon haastattelusta. No niin, kiitoksia. Maailman talousfoorumin tiedotteessa 13.10.2021 kerrottiin, kuinka Venäjälle perustetaan neljännen teollisen vallankumouksen keskus, jota isännöi Anod Digital Economy Moskovassa. Se toimii maailmanlaajuisessa verkossa maksimoidakseen teknologioiden, kuten tekoälyn ja esineiden internetin hyödyt, ja minimoiden samalla sen riskit. Maailman talousfoorumin puheenjohtaja Berge Brende ja Venäjän varapääministeri Dmitri Tchernchenko allekirjoittivat sopimuksen 13. lokakuuta 2021 Moskovassa Venäjän hallituksen puolesta. Eli Venäjä ei pelkästään ole C4IR:n kumppani, vaan Venäjällä on yhteistyö neljännen teollisen vallankumouksen keskuksesta. Kesken jutun teon saimme viestin WEFin media-yhteishenkilöltä, että kumppanuus Venäjän kanssa on keskeytetty
vallitsevan tilanteen vuoksi, eikä foorumilla tehdä enää minkäänlaista sitoutumista Venäjän kanssa. Pyysimme talousfoorumia toimittamaan virallisen lausunnon tai asiakirjan kumppanuuden keskeytyksestä ja kysyimme, missä tapauksessa kumppanuuden keskeytys voitaisiin perua. Emme saaneet enää mitään vastausta, joten maailman talousfoorumin virallisten nettisivuilta löytyvien tietojen valossa Venäjällä on kumppanuus neljännen teollisen vallankumouksen keskuksesta ja Venäjä on osa samaa verkostoa kuin Suomi maailman talousfoorumissa.